Terveisiä täältä New Yorkista. Tässä taustalla aukeaa mukavasti tämä Manhattani. Kaikki ne pilven piirtelineen ja muine tyylikkäinen rakennuksineen. Tuo pyöräreunainen tuolla on Madison Square Garden. Ja tuo korkea rakennus tuossa on Empire State Building. Tuossa on muuten tuo villitystövideon linkki YouTubeen. Käykääpä katsomassa se ja laittakaa linkkiä jakoon. Pakottakaa ystävännekin katsomaan se. Tai toteutan uhkaukseni tulla teille 8 viikkoa. Makaan sohvalle ja syljeksin matolle ja syön jääkaappine tyhjäksi 3 päivässä. Tai sitten vaan laitatte ton linkin jakoon, niin vältytte tällaiselta. No ei muuta kuin kesäisiä terveisiä vaan kaikille. Moi!